Tässä nyt pari tämmöstä. Tässä on niinku jako taas ja tämmönen kuusilähtöinen ja sitten toi maalotettu läpällinen pistorasia ja kyseisten rasioiden kannet on tuossa on jakorasian kansi tuossa ja pistorasian tuon läpällisen kansi tuossa. Toinen on ihan kautaltaan valkoiseksi maalattu ja toinen on tuommoinen, että siinä on kans tuosta selvää maalijäämää. Ja molemmissa on se yhdistävä tekijä, että mennyt sisään tuollaiset samanlaiset oranssin puneltavat johtimet päältä, joissa sisällä, mitähän niissä on, nää tota ryhyn nosteen, mutta tätä voi nostellakin. No, kaikissa näyttäisi olevan tuollaiset ihan tuollaiset ruskeanmustat johtimet. Ja keskelle menevä on sitten, mikä menee tuon keskellä olevaan ruuvitappiin, niin se on sitten se, mikä ilmeisesti ennen ollut se maajohri. Ja tässä kun näitä avasin, tässä on ikinä ollutkaan tuossa kohdassa tota yhtä ruuvia. Tämä on siinä ollut, mutta se on otettu siitä pois tarpeettomana ilmeisesti, kun tämä oli sillä, että niin kun sen näkee, niin siitä on mennyt 4 johdinta tuonne sisään tuohon jakorasiaan. Eli noin on ennen tehty, kun ei ole tarvittu jokaista lähtöä tuosta ottaa käyttöön. Tai siitä on otettu vaan tuommoinen 6-lähtöinen asia, siis kun 3- tai 4-lähtöinen asia olisi ollut liian epäkäytännöllinen kyseiseen tarkoitukseen, riippuen tietysti missä se on ollut käytössä. Ja tämän pitäisi olla semmoinen, jos nyt käsitä oikein, niin semmoinen kosteen tilan pistoras, ja se on joku entisajan juttu. Siinä on vielä tuommoinen yksi ruuvi, missä se on ollut kiinni seinässä. Se on ruuvi pahasti vääntynyt. Näin jo silloin, kun minä tämä ensimmäistä kertaa näin tuon ruuvin, niin päätin, että nyt täytyy tehdä kyllä niin, että tuo ruuvi täytyy rautasahalla katkaista, koska pian minä katkaisin tuosta itse kotelosta muovista tai mitä tuo nyt on tuosta bakeliittista osa, niin se siinä vähän turmeltuu suotta. Näissä on aina silloin, kun tulee tämmöisiä, että ja niin kuin purkutöistä yli tulee näitä hommattua, niin näissä on aina tämmöisiä hylsyjä, jolle ei käytännössä ole mitään arvoa, että ainut arvo, minkä niistä saisi yli, niin ottaa ehjät osat talteen, joiden tietää toimivaa, niin kuin tässäkin tämä, että katso, että tätä on yritetty kenties avata, mutta ruuvi on ollut niin umpiruosteessa, että se on katkenut ilmeisesti kierrettäessä ja haljennut sitten tuosta toi alempi ruuvi ja ylemmän ruuvin on ilmeisesti sitten saatu avattua aikanaan päätän siitä, että se on vähän höllässä. Että on sitten yritetty ainakin ottaa noita johtimia irti. Yleensähän näissä on silloin, kun näitä vaihdellaan, niin useimmiten näissä on niin, että näihin, niin kuin tähänkin on jätetty vaan tämä johtimen tynkä. Ja silloin, kun katsoin, että tässä tämän tekee arvottomaksi tämä, että tämä on tuosta haljennut, kun on otettu seinästä irti. Mutta sen sijaan tästä, jos ottaa tämä kannen irti ruuvaa, koska itse kansi haihe ja samoin tämä itse kytkinpesä kokonaisuutena olettaa, että se on ehjä, niin pitää ne kiinni toisissaan, niin
silloinhan se selviäisi. Mutta sitä minä mietin näissä, kun mä oon nähnyt näissä tällaisissa laitteissa, että on ollut semmoinen 100 kuva. No se nyt saattaisi tarkoittaa ehkä jotain, että on suojattu kosteelta ilmalta joku rasia. Mutta entäs sitten semmoinen, jos siinä on 200, tarkoittaako se jotain vanhaa ajaa roiskeveren suojattua rasiaa? Mä oon nähnyt semmosia vertailuna mainittako, että tuossa on se 100 kuva. Tää nyt on sit sellaista vanhempaa, jotain 50-luvun mallia. Tässäkin tuossa näkyy se sen aikainen joku luokitus tuossa metallisessa osassa. Mä en kyllä tiedä näistä, että mikä näissä on se semmonen ihme, että onko näissä tosiaan ollut ennen niin, että tuolla katkaisijutulla on laitettu virta tuohon pistolasiaan, vai mikä ihmeen juttu siinä on, että katkaisija on ollut samassa kuin pistolasia. Kyllä siinä on joku merkitys pakko olla. Mä näin johonkin tänne alemmalle tasolle laitan nää, kun ei olisi kiva, että näitä tässä huitasis miten tahansa maahan.